Fat! Niin, fat. Fat on tää illan teema. Jep, lähettäis tota bonus hunttailemaan. Ei ollut mitään tarkoitusta kyllä tänään hunttailla, mutta viestii tulloo perkele. Snapchattiin sitä tulloo joka paikkaan. Vieverit haluaa, ihan vaativat. Ei sinä mahan mitta, sit se on pelattava. Pelattava, ei kuulemma ole tekemistä. Tuota, ei se mitään. Pelattaa pieni huntti sitten. Mitäs sillä on salto? Siellä on aika kova. 177 saltona jo. Tässä me tähän saadaan kuva näkyy. Me se tuosta saa. Siitä kuva pasähti sinne, että nasähti. Jep, pelattaan trackerilla, kerran tuo on toiminut. Toiminut ihan ok, niin käytetään tuota. Pitäisikö sinne pikkuhiljaa jo kirjattu sisällekin tietysti. Onko Ronilla vaan mielessä arvonnat? En minä sano ikinä, onko vai ei. Pääasiassa on vaan perjantaisin. Joskus harvoin on sitten tehnyt muissakin. Ei mullakaan sitä rahaa ole mahdottomasti jakkaa. Se on kuitenkin 40 € kertaa 5, niin 200 € jaan on se perjantahunteissa plus sitten muitakin arvontoja. Minä en enää nykyisin saa YouTubesta niitä mainostuloja, niin minä olen yleensä ne mainostulot jaannut takaisin. Mutta nyt kun niitä ei tule, niin ei ole hirveästi varaa. Välillä tietysti aina jaannut. Jep. 1212 ja nousemaan päin on. Tuolla on vähän pienemmällä tuo. No en tiedä. Fontti ihan hyvä tuossa chatissa. Otin käyttöön taas tämän sinisen teeman. Tämä on kyllä ehkä kaikista hienoin, mitä mulla on näitä. Tuossa on taustalla tuommoiset tuulet puhaltelee jossa tuommoisessa luolassa. Terve Toni S. Miten meni eilen illalla synttärit? Tuliko aamulla tukka kippeeksi niin sanotusti? Toni S. Siinä kävi semmoinen homma, että en olisi tehnyt missään nimessä tänään mitään kimppoja. Mulle tuli Snapchatissa viesti ja tekstiviestinä. Katsojilta tuli, että muutamilta katsojilta, että voisiko tälle illalle tehdä. Toisillakin on kuulemma tyllyssä. Minä on. Sitten ajattelin, että kai minä muutaman kympin tuohon itsekin voi laittaa, niin 50 laito. Ei mulla hirveästi rahaa ole itsellekään, niin sen verran nyt löytyi tuohon. Ilta vaan kaikille. Jep, pitäisikö mun syödä tämmönen, ei nää susirullia ole, mutta tänään tehtiin tämmösiä kinkkurullia. Nää on hyviä. No niin, tähän noussoo nopeasti tää salto. Tästähän tulee ihan kunnollinen. Ei tarvi 20 sentillä vielä. Toivottavasti jos tuuri tänne. Siellä on sen verran nyt katsojia. Katsoja, mitä mieltä ihmiset on? Tai yleensä osallistujat, kun on pelattu niitä live-peli-iltamia. Eli näitä, missä Crazy Time ja ruletti. Niin siinä saattaisi olla pieni chanssi, jotta se add-oni vaihettaisi semmoiseen mahdollisuuteen kuin cashback. 20% cashback.
Kumpi on teidän mielestä mukavempi, jos mietitte, että on 250 € addoni vai 20% cashback? Se tarkoittaa, minä selitän nämä erot. 250 € bonusrahaa meidän kaikkien talletuksien päälle, joka jakautuu tasaisesti. Vai se, että jos on joku vaikka sijoittanut 100 € siihen ja sitten se menee nollille, niin saa kuitenkin vielä 20 takaisin seuraavana päivänä sitä rahasta. Eli 20%, mutta jos on pannut 50, niin saa 10 vielä takaisin, jos menee nollille. Vai onko mukavempi, että on isompi se addoni? Semmoinen saattaisi olla, että sen voisi vaihtaa. Niin, mutta se on kuitenkin, se addonikin on rahaa. Se on ihan suoraa rahaa. Semmoinen saattaisi olla mahdollista vaihtaa 20% cashbackiksi. Sitä minä olen miettinyt, että kumpi se on se parempi niistä. Se tarkoittaa se cashback, että saa vain rahaa, jos hävittää. Sitähän me ei koskaan toivota. Eli siitä herttaisen hevon paska hyötyy sitä cashbackista, jos voitetaan. Se on vaan sellainen varasuunnitelma, että saapi 20% takaisin. Mutta nyt kun on tietysti monta kertaa hävitty, niin on se sitä 20%, kun joka kerta tullut, niin on se ollut jonkinlainen raha. Niin ei oikein osaa tuossa, niin kuin itse olen miettinyt, että kumpikaan niistä on. Ainahan se tavoite on voitto, niin silloin sekä addoni on parempi. Saa pelata isommalla panoksella. No, jospa se kohta loppuu tuo. Sitä voidaan pohtia sitten vaikka seuraavassa live-peleissä sitä, että voisiko sitä pyytää sen vaihto. Molempia ei saa yhtä aikaa, se on ihan... Minun mielestä se addoni on parempi, kuin jos joku osallistuu kympillä, niin 2,5 € suopi. Onko sillä väliä? Saapiko se 2,5 € vai ei? Niin, kun minä en tiedä, miten tärkeä on jollekin, jos kympillä osallistuu ja 2 € saa seuraavana päivänä takaisin. Niin, ainahan se on se voittotavoite, mutta tietysti jos joku lähtee sanottaa oikeasti vaikka 200 mukaan, niin saa 40 takaisin. No. On se on jo jotakin. Onko 200? No niin, mutta on se parempi kuin nolla. Se oot jo löytänyt oman paikassa. Joo, ensi viikolla on isot addonit sitten kyllä, 800 €, että siellä kyllä voidaan kokeilla oikeasti sitten vähän reilummin sitä. Jos se sattuu, niin voi tulla sitten kerralla isojakin voittoja. Eilen oli huono, antoi se pelata pitkän. Joku 12-15 000 saattiin takaisin voitettua sille. Ei osunut isoja. Jep. Tänään on kuitenkin bonushuntti ja en tiedä miten mennä. Ei nyt oteta mitään katsojat vastamme eikä semmoista. Saatte valita osan peleistä. Minä ja Tanja valittaa osaa sitten. Niin kyllä se Toni S. se addoni niin minunkin mielestä on uhkapelurille oikea. Jos tavoitellaan isompaa, niin se on parempi. Se on pelattavaksi annettu. Koska yleensä sitten pitäisi ajatella se niin päin kuitenkin, että jos on tallettanut sen rahan sinne, vaikkapa 100, niin se on ollut valmis jo häviämään se, minkä takia sitä pitäisi vielä 20 saada takaisin. Mutta nämä on vähän semmoinen, sitä voi miettiä monelta eri kannalta, että ei pian laittaa semmoista rahaa, mitä ei voi hävitä, niin silloinhan niitä cashbackia ei tarvita. Jep, sieltä tulee vaan uutta henkilöä koko ajan lisää ja lisää. Menipä suosituksi tämä, ei ollut kuin pari tuntia auki, niin tosi suosituksia isoksi menneet tämä kimppa. Tai ei se haittaa mitään. Vieläkin on aikaa, ei ole kello edes pykälässäkään. Voi niin... vielä odotella jo. Tänään katoin tuon, paljon olisi maksanut se... maksullinen versio tuosta Bonsun trackerista, niin $15 kuukautta maksaa. Eihän se ole kuin 50 € päivä. Mutta sitten mietin tätä ilmasversion käyttöä.
No joo, saisin pilikut siihen ja pilikkujen jälkeen saisin laittaa ne summat. Ja pikkusen pääsen muokkaamaan tuota ulkonäköä tuossa. Taustoja ja värejä enemmän. Kyllä minä tuun toimen tuolla ilmaisellakin. Ei ole niin tarkka laskemaan lopputulosta, kun voin vain täysiä euroja laittaa, mutta kyllä se jotakin näyttää. On tuossa kuitenkin se lista ihan hieno. Ei siinä ole mitään valittamista, se rullaa tuossa nätisti. Ilta Akille ja Pikku Myylle. Ja MRX Reille. Ja Peli Henkalle. Meillähän olisi periaatteessa siellä tuo Jammin Jars 2 purkki vielä. No sen otetta mukka siihen. Ei, ai, ai. No ei monta kierrosta kyllä voi pyöräyttää tuolla rahalla. Jos nyt 50 kokeilisi. 10 kierrosta, jos se sattuisi aukeaa. Voi kokeilla. 20 kierrosta. Jos se sattuisi aukeaa, niin se on varma 500 tuohon. Millä panoksella 60? Minä luulen, että voi ihan 60 euroa. Vaihdettaa vähän pelien mukaan, mutta 60 minimi ja eurollakin voi pelata joittaa pelejä. Mutta jos mennään Jammi Jarssin, niin vitosella. Niin, Jammi Jarssin kyllä vitosella pelattaa. Mennäänkö? Voi Tommi. En tiedä, jos mennään, niin maks 100 pelattaa. 20 kiekkaa. No niin. Se voi olla tosi isokin voitto sitten, jos se onnistuu. Tosi isokin, ei sitä tiedä. Pikkusen, parikymmentä kierrosta, sen verran, ei enempää, koska pitää jäädä rahaa. Vai pitäisikö ensin pelata näitä muita pelejä, sitten jos on paljon bonuksia, niin viimeisellä 100. Tehdään niin päin se, ei alussa. Pelata lopussa, jos on hyvin bonuksia. Hyvin kyllä noussoo salto. Herran Jumala, miten paljon on porukkoa linjoilla. No jo 1600. Se on hyvä. Päästä jo kyllä varmasti 80 sentilläkin pelaajan. Yli 2 000, kun mennään, niin 200 kokkeella Jammin Jarssi. Ei se mene niin ylös. No jos mennään. Ei tässä kiirretä. Vaikka koko yö. Ei, joo, yö, aamulla pitää lähteä. No ei pitää, jos piästän. Minä toivon pizza. No mulla on sulle pizzataikinnan ohje, niin voit tehdä sitten kotona. Siihen tullo jauhoa, suolaa ja vettä ja pikkusen oliiviöljyä. No kun toivoo pizza. No päätä kiusaa. Päällysteet voit itse valita, mutta suosittelen tomaattipohjainen siihen, se neste siihen pohjalle. Ketsuppikin käy hätätappauksessa. Sitten tonnikallaa, kinkku. Ei kiirekaan. Jopa sieniä. Ja oikein. Mitä se haistattelu on siellä? Hyvää pikkumista. No sinä toivot pizzoja, elää kyseli sitten. Nacho pizza, niin justiinsa. Jep. No kello on jo pykälössä, mutta oli vielä joku ei tulossa. Ei sieniä. Kohta joku kirjoita, ei ananasta. Hyi! Kyllä minä itse tykkään Minä syön kyllä. Ne herkkusienet käypi siihen, mutta ei muita. Kaikki sienet käypi. Ei käy. Käypi, kantarelletkin käypi. Oikein ja hyvä. Sulle käypi varmaan kärpäsienetkin. Minulla käypi. Joo, sama mitä sieni, pääasiata sien. Jep, se on kyllä se pizza semmonen, että onneksi siinä on paljon variaatioita ja jokaiselle löytyy kyllä hyvä. Ja oma. Ai niin, hiiva. Ihan totta. Ei se ilman hiivaa nouse kyllä. Niin just. Perkele, minä annotan satoja kertoja muuten tässä talossa pizzat tehnyt. Mulla on ihan pizza tuo kivi on ja sitten se leveä lapio on, millä minä aina otan. Meillä pizzapäivät on saattaa kerran kuussa suurin piirtein. Minä sitten 5 pizzaa. 3-5 aina teen. Riippuu montako henkeä. Olisi pitänyt muuten nyt kukara oli kotona, niin tehdä. Oho, vielä entä kerkki? Kerkki viikonloppu. Käytätkö itse pusseja? Oon kyllä kauppakasseja on monesti käyttänyt ja sitten mulla on semmosia vähän tukevampiakin säkkejä on niin en oo aina pusseilla liikkeellä, että on niitä kangassäkkejäkin, niilläkin kannattaa ruokkaa ja kyllä pussit on käytössä. Oskarille oli tämä vastaus. Ihan sitten kalojakin joskus vaan ihan pussi, kun sattuu järvellä, eikä muuta ole. Sankossa yleensä kulettele. Joo, yllätyskimppa kyllä.
tämä on itse asiassa vieveritten pyytämä kimppa. Mulle tuli Snapchat-viesti ja tekstiviesti ja muuta, että ihan useammalta henkilöltä, että voisiko tänään olla jotta, kun on tylsää. Mä sanon, kun ei rahaa hirveästi ole, mutta kyllä 50 tuohon löytyi kuitenkin, niin päästään pelailemaan niin tämmöistä huvin vuoksi. Huvihan tietysti aina on. Onko Glass Power jo mukana? Luki, missä se kirjoitti siellä? Kyllä. Okei, on mukana jo. No ei sinä mitään, aloitetaan sessiot siinä. Milloin teet, niin tulen syömään. Pikku muumi, vähän aippaleen, että sulla on vähän pitkä. Vai onko joku vielä tulossa? Mikä sun Snapchatti on? Mikä se oli? Oliko se metrin mittainen muna vai mikä se oli? En muista. Ei kai se semmonen. Taittaa Tamila olla se. Katsottais mikä se on. Ihan se on pappa pelaille. Ei näy. No ei näy, pappa pelaille se. Mulla on täällä varmaan 100 teitä katsojia kaverina. Ei me nyt hyvin kirjoitella mitään, mutta silloin tällöin joku aina toivottelu hyvät huomannet ja minä sitten takas. Se kissi tullut yleensä, kun mie istu siihen. No niin, siitä lähdetään pelailemaan. No, otetaan. Kahdelle ruudulle hypättää siitä ja... Nyt jammi vai myöhemmin? Eikö myöhemmin sitten? Ei kokea, jos ei tule bonukseen, niin ilikkeen sitten pelata, niin parempi niinpä. Tuota. Teillä on kaikki kohdallaan kuule entisestä. Entäs chatti, miksi chatti enää? No en tiedä. Otetaan. Pikkusen tätä vantettiin tuossa aluksi ja mun pitäis se tulla tuon chatti tuohon. Joka se tulee siellä. Se ei oo heti päivittynyt siihen. No niin, siitä lähettää vantettiin pyörittämään. Annapas, minä otan kuvan. Mistä sinä otat kuvan? Yhdelle vieverille, kun kysyi multa, että miltä näyttää tämä pöytä. No, tässä on kyllä perkele, on nimittäin tavaroa. Meikäläinen on vähän ostellut nykyisin. Anna sitten nopeammaksi näitä kierroksia, mutta kun näissä kaikissa ei turpoja oo. Anna tänne vantetin puolelle turpo kuitenkin. Innillekin terve vaan. 60 euro mennään. Joissakin peleissä ei oo, niin mennään sitten pienemmällä. Tai oho, 100 XV, kun olisi ollut jotain muuta, niin olisi nimittäin pikkusen osa. Millä se lähetetään? Kelle sinä lähetit? Facebookissa. Siinä en minä tiedä mihin sinä haluat lähettää. Hei, nasahtiko? 42 ainakin tuli siitä. 100 X oli muuten äsken tuossa. On meillä 3 näyttöä on nyt. Nyt näitä rupeaa vaan riittämään tässä. Jep, meillähän on salto isompi kuin lähtissä. Se jotenkin kohostussa välillä. Vantetin vähän anto. Voidaan kokeilla pikkusen lisää vantettiin siitä hyvästä. Harmi kun tuo 100 X ei sattunut hyvälle riville, mutta seuraava oli ihan ok.
Laitetaan vielä 25 vantetille. Tänään kokeilin noita asetuksia. Nostin tosi tosi korkealle tuon lähetyskuvan. Ei sillä loppujen lopuksi ole hirveän isoa merkitystä, niin jätin sitten tulle 720. Voidaankaan kokeilla templetun. Ja huomenna on kimppaa, jossa katsojat päättä kaikki. Niin, saatte ostoja. Ei nyt ostoja välttämättä hirveästi siihen kyllä. No kyllä voi jo tehdä. Jos haluavat, niin voi jo tehdä. Pelit kaikki. Mutta kyllä se bonushuntti on periaate siinä kuitenkin. Mm. Se on katsojan vastuulla koko huominen kimppa. Joo, mutta en minä ota ihan joka ikistä, kun sillä alkaa olla, että osta mentali maks-panosta. Ei nyt semmoista no, tehdä. Ei, se riippuu saldosta tietysti. Mm. Ihan järkempi pitäisi olla. Niin, bonushuntti on kuitenkin se pohja siinä, että sitä keräillään kuitenkin. Pari tuntia sitten tää on avattu. Missäs täällä on Firein teho? Mm. No, vieläkin on salto isompi kuin lähtisi. Vaikka nyt ei ole vielä tullutkaan. Se uusi kärpäni. Kirjatuko pihalle jo. Näyttää siltä. Joo. Mm. Voi elämän kevät. Voi elämän kevät tätä sivustoa. Tämä tekee tämän alussa hyvin usein. Mitäs mä olisin tuohon toiseen laittanut? Pannaan nyt se stakki tuossa. Eurolla voidaan tämä ottaa. Se jo pyörii sinne. Saan kuvalle 60 euro. Sillä välillä mennään. Se on vähän hankalia ne yleensä. Joo, chatti rupesi toimimaan nyt tuossakin ruudussa. Hyvä juttu. Miksi tässä on kaksi ruutua? Niin, voisi se olla yhdelläkin ruudulla. Se on kyllä ihan totta. Halutaan pelata vähän nopeammin näin. Jos pelataan 60 sentillä viva euro, niin tuo 1700 euroa kestää monta tuntia. Ehkä, ei se aina kestä, mutta yleensä kestää. Ja kahdellakin ruudulla menee tässä silti pari tuntia. Että kun ei anna yhtä. Niin pelataan niin kuin bonuskeräilyvaihe. Se ei ole niin jännä kuin bonuksien aukaisu, niin siihen käytetään kahta ruuttua. Kyllä, jos bonus tulee, niin sitä ei aukasta. Se säästetään ja lopussa aukastetaan kaikki ja sitten jaetaan rahat. Oli tappiota, voittoa tai mitä tahansa siltä väliltä, niin se on semmoinen hyväksyttävä tilanne kaikille silloin. Eikä pysty niinku juontajaa siinä tahallaan kusemaan millä tavalla. Että jos ei pelit pallauta, niin se on yhteinen häviö, ja jos voittaa, niin sekin on yhteinen voitto. Että aina niillä säännöillä mennään, mikä siihenkin hetkeen on sovittu. Ei tämä ikään antanut. Joitakin bonusehdotuksia voi ottaa sieltä. Ei ole mahdotonta. Nyt minä otan se, mikä se oli se coins.
hetki, kun muista se uuden nimi. Katarina Skoen. Ja tästä on lopulta tultava. Eikä ole saatu sitä uudesta Green Knightista. No se pitää kokea. Sitten se yksi peli joku ei tule. Älä tipu siitä. Ihmetä se. Tuossa on 80 senttiä, tipasena semmonen. Life, no voi, ja se on varmasti tulla Haksavin peli testaamankin. No mene. On sulla kyllä joku vaihe. Ei siinä varmaan kovin helppo tuossa taitella, se on joku 5 senttiä kappea. Ei kun se on ruusun kanssa. Selkänoja. Se ei kato meidän kaikki voitot, mitä äsken saattiin. Niin nyt alkoi niinku alusta taas. Ei yhtään bonusta sillä väliin saatu. Jopa elikkee peli. Vantet antoi vähän osumia tuossa alussa. Niin reilu satku antoi. Kamalan vaikea on tuo Green Knight. Nyt siihen se kolmasti osu. Tuo ei ole saatu kerta katsoa. No, tuli se. Nyt se tuli. Kerrankin tuli. Ja ei useammalla. Nyt on vähän parempi. Katarina Skoen. 0,8. Current balance. 1,657. Pam. No niin, lista auki. Ja Magic Pikky sitten, ja sinä miten? No ei se nyt ole se järjestys niin tärkeä. Tuossa on vielä rahaa, mitä pelata. Vähän vaihtelen tätä panosta 60 ja euron välillä. Haksavit on vähän sen verran vaikeita, että niitä riittää ehkä 60. Eilenkin nähtiin, niin 4. No kyllä nyt on tappelu. Nyt on tappelu. 4 tuota Haksavin peli, niin ehden maksanut mitään. Sano, että se aski jotain. Oli niin pahalla vielä. Kuuliko chatti, kun meidän kissat tappelu? Ja se temple tunkee sinä. Nyt jompi kumpi edes. Mm-hmm. No, riittäisikö? Oli Magic Pikki. No, ei se välttämättä ole paskin. Se voi yhdellä kierroksella antaa niin paljon. Temple tumple. Sitä voi jo varmaan eurolla pyörittää. Ei hirveä. Ei, me saattiin. Vittu, otetaan tältä ihan kaikki, kun en tiedä. Se on ihan se ja sama. Kun ei välttämättä sitten tule minkäännäköistä bonusta. On pahan jotta auttava. Saattaa olla huono tila. Saattaa olla huono tilanne tuossa. En nähnyt yhtään, minkälaiset ne oli. Sinä muuta. Fish nutke. Se on se uusi. English scotch. Molemmat mennään eurolla nämä. Kuunnellaan mieluummin Reactonsin musiikkia.
Se on, jos Toni pitäisi kirjoittaa mun tälle valmiiksi listatta, mitä toivottaa, niin minä tietäisin, mikä se lista on. Ei olisi mitään niin kuin vaikeuksia. No aina joka ikinen kerta on sama humppi. Ei ikinä vaihdu yksi käppeli. Sen takia minä mielellään pikkusen ohitan niitä ja yritän kaivaa tuolta jottaa vähän semmoista, mitä ei ole ihan äsken pelattu. Tai semmoista, että ihan vähän erilaisuutta. Jos aina samat pelit on, niin ei se kyllä tuloskaan muutu mihinkään. Sitten olisi ihan sama jo tehdä semmoinen vakiolista ja pelata joka kerta, joka viikko sama lista. Sarki ei ole antanut meille. Onks Hot Potato tullut jo? Onko se tullut jo? Se on eksklusiivinen peli. En ole varma. Kakkostykki. Hyvä, ettei ollut ykköstykki, mutta kakkostykkikin on varmaan ihan kova. Terve vaan. No ihan hyvä luhistuminen. Nyt on aika kova luhistuminen. Katsotaan, menisikö eteenpäin. On siinä jotakin. Menneekö? Ei, se tekee se skämmää, se skämmää. Valdi. Ai, se skämmää. Mut vitsi, kun meni pinkit muuten ohi aika kivasti. Voi perkele, miten teki. Tuosta on saanut 15 pinkkikin kassaan. Olis ollut tuo niin tuhoaminen. Niin on. Mä kävin vähän sitä Hot Potatoa kahtomassa tuolla toisella sivustolla. En tiedä, onko sitä vielä ilmestynyt. Eikö se 8. päivä vasta ilmestynyt? Miten se voi olla nyt jo? Ei se varmaan ole vielä. Se on se yhtä vaikea kuin se Games Bonas. Niin, se on samalla. Niin. Ai, kun jäi tuokin paijaksi vielä. No, Temple Tumplesta tuli eurolla. Temple viimeisenä. Niin. Niin oli. Moi, Pake. Kokeillaan vielä pikkusen tähän, 20 kiekkoa. Kokeillaan huomenna, Puukse Temples, Kamomatti. Ei ole mitään käsitystä, mitä tekemässä. Kahtonut sitä uutta potautta. Ei sitä oo, kun se vasta 8. päivä on. Ja se on eksklusiivisena vielä budilla ekana. Elikkä missään muussa kasinolla ei ole kuin budilla ekana. En tiedä, onko viikon verran vai minkä verran on. Vähän liikaa kierroksia kyllä tuohon reaktoonsiin, mutta olisin halunnut sen tuohon. Lattaako tuo ollenkaan? Lattaa. Sitä ei ole pelattu pitkään. On tässä no... Mennään eurolla tämä. No niin kauheat ne äänet.
laittaa joku pragmatiikin peli tähän väliin. Bonus Islanti laittaa. Sitä ei ole pelata pitkin. Siinä on vaan kun pitää kämpätä sitten. Miksi? No siinä ei suoraan välttämättä se bonus tule. No kokeillaan. Aina voi yhden. Etkö se niin sanon? Kai sitä voi, mutta... No niin hyvä. Kyllä, tässä on kämpiä. Tulla, niin tulla neljällä. No no kamomatitka, niin helekkari helppoja on. Tuo vaatti 4 voittoa peräkkäin, jotta pääsi edes sitä gambling-hommaa yrittämään. Maksoi 48 euroa tuosta. Ihan hyvä voitto kryptistä. Anto kierrokset takaisin. Ja vielä on 34 kierrosta varaa yrittää. Hyvän näköinen rivi siitä oli, mutta kai sitä jotta puuttu, kun se ei maksanut enempää. Meni sitä päättyy 5 euroa. Kaksi kuvia jo ei muuta. Siitä taas koot, mutta ne vaan oli kun on jiit. Yhtä vaille olisi ollut tuo bonusyritys. Ei vaan mennyt. Ruekultti. On me tätä pelattu monesti. Tämä on ihan saman näköinen peli kuin tuo äsken. Siinä pyörii jo 50 kiekkaa. Eiköhän tuo riittänyt tuo. Riittäne. Kokeilla jotain helpompakin välillä. Voi 25. Aika paljon katsojia ne sunnuntai-iltasi ja vielä yllätyslivet.
No, ei käynyt mikään sitten. Ja viskas tuokin ohi. No, vielä 10 kiekkoa. 20 laitoin tuohon, en sen enempää. Eipä ollut vörtti tänään pelata. Miten? No ei tuo antanut. Tuo peli. Katsottaisiko Denso yhtä paremmalla päällä? No, 4 ponaria kuitenkin on jo. Ei nyt olla nollilla ainakaan. Nyt niitä FS-jä tai sitten niitä skattereita toiselle puolelle. Olisi mukava joskus, kun sais hyvällä panoksella, niin että tuo Averrake X olisi 10x. Moi Mika. No, kyllähän se tavoite nyt alkaa sillä lähellä 20 olemaan, kyllä. Se on ihan totta. Vähän mitä se kakkosvers? On, on. On kakkosversio. Moi pulle pulle. Terve vaan. Yksi haksaavi, mistä minä olen tosi pitkään jo odottanut bonusta. Ei se mikään pelinä mikään hyvä ole, mutta Time Spinners. Minä olen pyörittänyt sitä jonkun verran. Uskoisin, että se saadaan siihen suht koht helposti nyt. Tää vähän ottaa noita pragmoja tuon kanssa. Spit bananas. Mikä se semmonen? Ei kun toinen. Ei spit bananas, vaan sugar rush. Kultti pelätti. Uskoisin, että tämä peli tullaan nyt. Miten näin? Tätä on pyöritetty nimittäin muutamasta kierrosta ohi nyt, ja tämä ei tavallaan ole hirmu vaikea. Vai on mennyt pakki sekaisista? On tullut jotta sopimatonta syöttyä. Tai sitten ohrajuoma juottu. Ja se jompi kumpi on syy.
Ei tainnut haisuli pitää paikkansa, eikä timespinnersi tule. Moi Jere. Mikä tullut spellvintikkään? Tämäpäs jännä. Ei tullut Time Spinners. Pitkä on ollut bonuksetta. Laitetaan miljonääristä tälle puolelle. Sitä voi jo pelata eurolla. Melkein pammo. Laitoin kuitenkin 80 senttisiä. Tai en sitä tiedä, onko se vielä onni, mutta... Pikkuisen ennusteen. 1441. Bam. Ammakopeli, mikä? Mä aloitan sillä väliin jammi. Eikö tuo rasori? Okei, tää on ollut tosi tosi pitkä antamat. Rasorikin voi ja eurolla mennä. Liian kovalla tuo ääni, otan vähän hiljemmin. Siinä, no ei tullut antanut kuin 5 euroa. Aika pien kerro, 5x. Puoli ruuttuu täynnä. Miten tää on näin hankalaks mennyt tää rasori? Alussa se antoi kaikille hukkaveti ja myövejetti ja moni muukin veti tästä isoja voittoja. Tää on nyt hyytynyt tää peli. Oi oi. On enskallakki pitkiä. No on varmaan nuo levät pelattava, muuten ei joku siellä Hannes saa... Väyrynen ei saa muuta unta. Joku siellä ei saa kyllä tosissaan. Ai niin olikin, joo. Ei oo hyvä tuo peli, kun ei on. Ota se Vampyry Riches. Nyttenkö se otettu? En ota nyt kakku. En ota, kun minä syön näitä. Sitten kerran.
en halunnut. Ei miljonääri lähde. Vaihdetaan pois. Siitä nyt paljon. Jokohan se toimisi se minun Beowulfi. Minä halusin Beowulfi. On se kumma, kun niillä on tuo peli, mutta se ei nyt toimi. Eivät anna pelata sitä. On se outo. Ollut perkele toimimatta, miten pitkään liekki tuo peli. No sitten mentalista semmoset suorat rivit ja kaksi patientti siihen ja 500 kertaa 500 ja aina kotiutus. Niin ruvetaan laskeskelemaan vaan rahoja. Ota se pizza, joo otetta pizza. En ole kahtonut noita uusia, mitä sinne on edes tullut. Tässä on semmoinen hyytymisvaihe. Alaku oli kova. Lomus. Tuolla, no kyllä se tuollakin panoksella 80 sentillä, eli tuota 8, joku 13 tonni kertaa 4, niin kyllä sillä muuten aika paljon voittaisi. Tämä on tuossa niinku potentiaali kuitenkin. Taitaa olla 800 euron arvoinen osto, jos olisi se paras bonaari. Eihän sitä nyt tietysti ehkä pelaamalla saa, mutta lähinnä niin kuin ajattelin sitä voittoa sinne. On kokeiltu, ei tänä päivänä, mutta on muina päivinä kyllä Ugliest Catchia pelattu. Vortsa, hyvää iltaa vaan. Ei mentalikkaa, ei lähde. Ei se aina. Tää on vähän vaikea tämä, mikä äsken oli. No vielä 10 mentalikkaa. Voi tiedä yhtään näistä, mitä nää on. Racing Rexia kerttakassat. Ei kerran kerttä. Katsotaan Racing Rexin eurolla, jos se sattuisi tulemaan nyt.
aivo- ja mentaalikka palata loputtomiin, sitä tulee. Tauttuuko tuo ollenkaan? Pikku hiljaa. Onpas nyt tosi hidasta tuon toisen pelin lattautuminen. Ja niin kuin liikkuisi mihinkään. Voisin kuvitella, että nuo playing code ei niin hirmu vaikeita ole saada, mutta ei vaan tuo Raging Rex. On kyllä pelattu siitä lähtien, kun tuli. Joka huntissa on pelattu, niin ei. Ei löydy sitä kolmea merkkiä. Pitkään tuo kyllä, tuo Pragman peli kyllä lattauttu, en muuta sano. Eikä se nyt kirjautunut pihalle taas välille. Milloinhan ne ei yleensä lattaa. Mä en taas sivun etuja. Joo, terve CS Maalainen. Kerkes jo kierrokset mennä tässä pelissä, ei toisessa tapahtunut mitään. No, kai ne sieltä aikanaan tullut. Toisella puolen kyllä lattauttu. Ehkä tuon pelin lattautumisessa joku ongelma, en tiedä. Vai olisiko se parin gigan kokoinen, niin kestää lattautuminen. Kato ponaa. Ei. Tässä pitää etsiä. Jumalauta. Ei tullut siihen alas. Niin, mutta kun olisi tullut tuohon alas, niin olisi ollut kovaa. Tuo mukaan turvakierros. Kyllä se on. Niin tuolla chatissa tulee vaan koko ajan samoja pelejä, mitä joka ikisessä huntissa, niin minä vähän niitä ohittelen. Tuliko? Kyllä se minun mielestä pitäisi olla. Yksi, kaksi, yhdeksän, kolme. Bam. Katsellaan tää haksavi pelejä taas. Ota se Benny Berry. Benny Berry. Jospa se täräytä meille banaari. Kunnollinen sellainen.
Tuossa ei paljon kyllä kerki kuviota näkemään. Penniperissä. Ei vaan vilahtella. Toivottavasti se ei huija meitä ja jos 3 FS onkin, niin ei pyörätä ohi niitä. Miten tässä voi saada bonuksen? Joku vihreä lukko ilmaispyörätyksiä. Aukeaa. Se heittää kato ja sit se saattaa alkaa ilmeisesti. Se on ihan joku randomi tuo. Randomilla viskonpano. Vaikka tänään edelleen nämä on haksavit, ei nämä ole muuttunut miksikään. Pakkohan niitä on pelata. Mikä pakko? Kuka ei pakko? Pragmoja nuo kaikki tuossa. Hopparoo ja hopparoo, tulloko mole kummastakkaan? Pussen gamingit on kovia viemään, minä olen sen huomannut. Ja niitten ponaretkin on hyvin arvaamattomia, vähän niinku haksaavit. Molemmissa oli betonikumppan, kato tuohon tuli edes. Big Bass Hold Spinner 0,9 ja 1,1,85 ja pam. Double Rapon on aika vaikea kyllä. Voittaa joku Floating Dragons voi jo laittaa, mikä tuossa oli ehdotettuna. Tästä minä edelleenkin odotan sitä voittoa. Milloin se tullut? No tähänkin 90 senttiä oli niin erikoinen tuo panostus. Vieläkötä sentillä tuo peli maksaa ihan tajuttomasti panda riveilläkin. Tulis semmonen. Kokeile sitä kämpläpeliä. Ja pitkä peli.
tämä kun tuli tämä Floating Dragon, niin päästiin sinne lopputasolle asti, se 10X. Voitettiin tästä iso voitto. En muista paljonko se oli siihen aikaan. Se otti 4 000 tai jotta. Pelasti yhden huntin viimeisenä pelinä. Vielä 10 saatte. Kyllä auttanut mitään. Ei mitään auttanut. Siellä aikaisemmin oli semmoinen kuin joku Wild Bison Chenki tai joku semmoinen. Varmaan tuu sarke se on tarkoitettu. Ennenköhän vuosi sillä tavalla tuossa pampussa, että ennen kuin saadaan voitto. Joulukuussa tulee vuosi. Se loppui siihen, ei sitäkään. Kyllä joku PT-ken pelin välillä. Näitä nyt ei niin hirveä usein pelata. No ota se sitten sen Rasputin. Sitä et kyllä opella. Ei hirveästi. Onpa kiva ääni. Tästä bonuksen saaminen on aivan järkyttävän vaikea. Jos ei Bonanzassa ole vaikea, niin tässä on vielä vaikeampi. Onpa pieniä nuo voitot tuossa Wild Bison sarkessa, kun 80 senttiä joka linjalla kun on. Tähän tuossa niin pitäisi saada, kun tuokin maksoi 48 senttiä, siis 0,5x. Joka linjalla oli useampi merkki. Tuossa on varmaan joku outo juttu, millä saapii. Tämä varmaan on tämä kertomia peräkkäin ihan sikana. No, ne loppu siihen ne kierrokset, niin tarvii paljon ihmetellä. Loppu siihen. Moi Ave Maria. Terve vaan Maria. Vähän 80 senttiä tuntuu ihan just siltä, että se olisi tähän kohdalla. Edeltä ja sitten mulle ehdotellaan mun Wild Bisonia. Kyllä tiiä. Arvelin, että se olisi voinut olla jotakin. Aika pienet nuo voitot on. Kai sinne jollakin tavalla voi saada, mutta... ilmeisesti joku ihmeellinen rivi. Tuosta Tonutsista ei tule, me on ihan varma melkein sama kuin katkaisis nyt, mutta kai sinne joku chanssi on saassa. Ei kyllä ollut ripsittynkään mitään järkeä panne 80 senttiä, sama koska 20 pelaa.
No, sen. Mitähän sitä sitten? Jokohan tuo meille tuo Kyplop-matsi tullut. Tuossakaan ei anna tästä tonusissa pitää olla ihan loppuun asti nuo kuviot näkyy. Ei riitä koloon. Tämän jälkeen menee bännilistolle tuo tonutsi. En ota huomioon. Tuo oli mun oma valinta kyllä, mutta jos joku myöhemmin tätä toivoo, niin en tuu pelaamaan tätä. Tää on liian vaikea. Ilmeisesti ostopoi. Vähän niinku Sankventti, niin superi, niin varmaan samaa tasoa tuu saaminen. Vaikuttaa ihan semmoiselta. Tämä meitä eilen kusi silmään tämä kulakki. Ostettiin superi tästä, niin ei maksanut kuin jonkun 2-30. No mieluummin kyllä tähän tämä musiikki. Voisiko vielä tulla nyt kolmas pallukka siihen? Ei. Ei tänään. Päätä särkee ja väsyttää. Eihän ne anna. Pelit meinaa. Olipa noppei tuokin. Ihmeen possupeli. Rahapossu. Niitä on aika monta. Richards. Pikku Richards. No ei tule, ei riitä kolon. Ei riitä. Wild Unicorns on ihan ok PTG:ltä. Sitä pelattiin ja siitä saatiin hyvä bonus. No se on aina tuo no limitit. Sama kuin Ravvee pelaat, niin jatkuvasti kaksi skatteria on siinä ruudussa. Ja Folsommia pelaat, niin koko ajan on kaksi. Ihan sama mitä pelaa vaan. Fire in the hole, jatkuvasti kaksikin. Ja no meidän bonukset, niin jälleen kerran niin sanotusti hyvistä peleistä ei saahan. On noita ropulipelejä vaan tuossa. No, vielähän tuossa tietysti on salto. Ja nyt ohi on. Ei ohi oo, ei ohi oo. Stakkemi on jo pyöritetty kyllä.
Tämä oli viimeksi kova peli. En tiedä, antaisiko uudestaan. Euro 50. Onnon otetta pelihenkon Anubissiin. Kyllä, se on jo pyöritelty. Se tuommoisen merkin tarvitsisi. Anubiksesta saatiin kuitenkin edes 60 sentillä. Paljon kyllä meni tuossa balanssissa kyllä alaspäin. Ei sille mitään voi. Kokeilla se, mikä ei viimeksi onnistu. Reaktuus 2. Ei ole kyllä hyvä peli, mutta on siitäkin joskus joku voittanut. Se kassa tuota ruuttuu täyttä. Siitä pitäisi tulla. Ei valitettavasti tullut. En ole Jere ikinä kuullut tuommoista Frog Rockia. Kukahan se olisi valmista ja osaatko kertoa? Vähän pystyy ennakoimaan, pystyykö edes bonuksesta saamaan. No tule nyt. No, jää. Tunterkikki, no se säilyttäisi kyllä. Valitettavasti ei ole keltaisia ainuttakaan ruudussa, niin miten helvetti tuo kerevänyt. Ihmeellinen peli tuo reaktio. Sillä tässä keltaisia kerätä ja yksi oli ruudussa. Kärräppäs nyt siihen, jotta no se kymppihän se siihen antaa heikomman kuin. Meidän pitäisi vielä sen jämiässä. Ei oo pakko, jos ei bonuksia tunnista, ei mennäkaan. Vivian. On kokeiltu. Tämähän tuo liian kova voiton viimeksi, niin se ei nyt. Sen takia ei pitäisi mennä näihin samoihin peleihin, mitkä on viimeksi antanut. Joku niissä saatanan muisti on. Vivian, anna olla se sohva nyt jo. Silti vaan tullut aina mennyt. En tiedä miksi.
kuulitko? No niin, mitä seuraava tällä reaktunsi, mitä se pyörittelee? Vihreitä tarvitsisi, no niitä nyt ei kyllä taulussa ole kuin 4 kappaletta. Vai jaksa se jättää sen? Kyllä ikinä nähnyt tätä frog-rockia kyllä. No, kai se kertoo, jos sinä voittoon. No, mä niin kuin tuon. En tiedä. Niin on tuo näyttävä, mutta tässä kun kolmella riville. Onko se Raptorissakaan enemmän? Ei se nyt ei ole. Niin. 1, 2, 3. Onko Raptorissa 4? Ei, 3 taittaa. Mikä kuvio tässä? En tiedä, en. En tiedä tätä perkeleen reaktuusia ikinä tuli. Puhuu kertoo, että on joku saanut. Iltaa, Mikael. Moi. En tiedä, en oo tuota frog-peliä nähnyt ikinä, niin en tiedä. Ei siinä varmaan ole bonusta, kun ei tiissaa eikä tee mitään. En ole nähnyt tätä ennen. Oli vaan tuossa aika monta kertaa toivostua samaa henkilöä tätä. Onko noita? Ei tiedä. Onko, ei tässä ole ostonappullakaan kyllä. Ei varmaan kyllä ole. Ei ole ostonappullakaan. Mystery Games. Ei tästä tiedä. Ei siinä ole bonusta varmaan. Osa siihen pitänyt tulla joku teksti, että free spinnit tai jotta. Mitä se X kasvan? 7X. No eipähän tarvitse tuota pelata ennen. Siinäkö se on? Siinä se varmaan oli. En tiedä, Mikko Rantanen tuosta Gigajaarista. Se on vähän semmoinen outo. On tämmönen joku ihan outo. Joppi, niin sender yhtä helppo kyllä sukarassa. Mistäs me pelattiin 1000 kierroksen kimppa siihen, niin
ei saatu bonusta. Ei se helppo. No niin, tässä ainakin on, tuli tarkistettu. No nyt on vähän erilaiset pelit, ei ihan aina samoja. No limitti, onko meillä yhtä? Ei. Tämä on joku no limitti siihen yrittäessään. On me muutamaa yritetty. Tää on aika montakin. Kahdeksan bonusta ja 20 pitäisi saada. Puolet rahoista on mennyt. Jäljessä ollaan ihan kevyesti. Zombisirkuska kyllä näyttele yhtään mitään. Moi, Jussus. Miten menee? Ei oo Tohmervellä lunta. On Tohmervellä lunta. Pamela pitää lähteä kesärenkällä joille. Nyt ensimmäisen kerran tiissä. Vai 50 kierroksella yhden kerran tiivissä. Kuivat tiet näyttäisi kukaan. Ei hirmu tuota... Hirmu uusiasti ainakaan yritä. Jaa, tuolla on tämmönen. Huomonen apupanos. Pizza. Joo, pitää se pizza ottaa sitten. Kyllä pizza niin nopea, en mä 40 sekuntia menneet 50 kierroksessa. 40 euroa se ei antanut mitään, ei euro voittokaan. Se oli kyllä hieno peli. Kaikki on tänään hieno. Rocket, mitä joskus tykkäsitte pelata. Mikä Rocket? Ei kyllä nyt välähän mieleen joku rokettipeli. Onko se yksi rokettipeli? Aksa. Mulla tuu mieleen kun kaksi rokettipeliä. Rocket Reels ja sitten tuo... Niin just. Sitten on myös tuolla PTGllä on semmonen rokettipeli. Niin. Adventures.
ole kyllä vieläkään nämä pelit kyllä yhtä semmosia. Tänä joskus on. Siihenkö se jättää 8 bonuksessa, 1600, eikä noin kuin 60 sentillä ja millä saatanalla. Ruutu täynnä lintu, niin 3 euroa sai tuolla. En tiedä miten tuostakin voi voittaa. Jotenkin. Tähän meidät 1-0 mitte saa listaa jostakin. Piti aina tuota sammakka pelata. Tai apuja tässä on. Tämä ei ole kyllä hyvä peli, mutta etukäteisarviossa pitäisi tulla helposti tuo bonus. Mutta luultavasti ei tule siitä huolimatta. Pyöritette nyt muutama keikkasta. Oikein maksan nokka kuvio tuossa, vaikka mitä tulisi tuossa. Harmittavasti jätti yhden S:n tuossa toisessa pelissä. Mm. Hyvää myöhäisiltaa Makkelle. Ei se kyllä ollut helppo tuo. Arvelin, että olisi semmoisella 20 kierroksella tullut tuo. Golden ticket. Mulla tässä on näköjään mitään ennakojatta arvailla. Jätti kokonaan tulematta. Tahallaan työnti tuolle, ettei mitenkään saa tuosta. Ei tullut 50 kierroksella, ei voi mitään. Ihan on hirveätä paskaa on kyllä taas näin. Ainuttakaan no limitti ei ole listassa. Eikä tarvitse. No, olisi nyt kiva ollut saada joku. Tekinkas pakka. Se on muistakin on semmonen palaamista, ettei pysty pellaan. Nyt on kyllä vaikeeta.
vaikeaa. Kuvat ketteri, tuossa on pyramitti. Bounty Hunter, No Limitin peli. Niin, olisi pikorantainen kiva saa, mutta sitä ei saa sitä, niin ei sitä kannata pelata. Maksaa vitosen kierros. Jos meillä olisi enemmän bonuksia, niin sitten voisi olla mukava testata. Ei sillä ole väliä, jos se antaa sen minimin, se on 5. No minä kusen tämän kimpas, minä sitä pelaan mun vitosella nyt. No. Sitten ei saada mitään takaisin, kun se veepi kaiken. Mm. Minä mielellään sitä kokeilen, jos on tuota enemmän noita bonuksia. Ihan tyhjällä listalla lähes sitä pelaamaan. Krupti pelattiin. Eikö tässä joku apu ollut? Ei välttämättä. Tähän tuosta vähän pannia tuossa. Ihan pysyvää. Oliko miellyttäviä lukuhetkiä? Siinä on ihmisillä sairaita juttuja vielä välillä. Jo, ihan kaikki muumit kyllä kotona. Big Bamboo pelattiin tuossa jo alussa. Se oli ihan yhtä kylmä kuin ennenkin. Ei antanut edes sitä yritystä siinä, että olisi bonusta saanut yrittää. Eli ei tullut edes sitä tyhjää kuppia siihen. Jaa. Näkyy ihan sama mitä laittaa tällä hetkellä, niin ei tota oikein oo anto vielä. Mä olen Pasi Laakkonen, pelannut Sarkretulsin jo. Varmaan tuota samaa pitää testata mikä viimeksi. Tästä on nyt kaksi hyvää bonusta peräkkäin tullut tästä seoksesta. Ei varmaan kyllä tule ehkä kolmatta, mutta ei koskaan voi tietää. Eipä no anna muutakaan. Miksi tää on aina tämmöistä pettymystä? Eikö tää joskus voisi olla iloista ja tulee koko ajan rahaa ja joka suunnasta. Ja et se voi vielä sanoa. No kiva kyllä, tää on ihan vittumaisesti pyöritty tänä peli. Mutta on kiva maksaa. Anna voi maksaa. Mulla Toni S tuli tänään päivitys ainakin tuohon YouTubeen. Ei, tänä päivänä ei ole tehnyt sitä, että pitäisi vaihtaa. Eilen meillä teki. Se päivitys sun pitäisi tehdä siinä. Play-kaupasta.
En ole laskenut pelejä, mutta kyllä näitä on vaihtunut. Katopas, jos sulla on siellä tuo päivitys. Ihan sama vaikka dorkkikin pelaa. En muuten pelaas, mutta kun ei tässä anna mikään muu. Sarjalli ota. Ei niinku enää loppu niinku ideat, kun ei mikään peli anna mitään. Voihan niitä pelata niitä samoja pelejä kuin joka huntissa, mutta ei kun ei niistäkään tuu, eikä tuu uusista, eikä tuu vanhoista, eikä... Mistä perkeleestä teiltä sopi bonuksia? En niitä saa kuin ostamalla, mutta nekin on sitten tyhjiä. En tiedä miten muilla on kulkenut pelit sitten striimailla. Ilmeisesti hyvin, koska meille ei anna. Me on pelattu sitä Uglikatsia mun mielestä jo. Vai eikö pelattu jo? En enää muista. Vai minä sitä pyöritettiin tai ei kun en muista enää. Niin paljon jo varmaan joku 60-80 peliä tässä meni. Semmonen oli dorkki, no ei tuo nyt yllättänyt. Ei oo näkyy tänään vielä pelattu, kun tuo panos on tuota, oli iso 240. Varmaan perjantai-huntissa viimeksi pelattu. No ensimmäinen no limitti kuitenkin siitä. Mitäs sillä äsken toisessa huntissa 4 000. 10 bonusta. Base game Hand of Anubis 6,5 000. Eikö jättänyt tuota pohjalle sitten mitään siitä? Olisi sitä voinut vähän jättää, niin sitten olisi niin kuin jäänyt sitä. Ei jättänyt, okei. Okay. No, se on vähän riippuu, miten on säännöt ollut ja sovittu. Ja toisissa kimpossa sitten niin ei oteta huomioon niitä. Se on vähän riippuu striimaajasta. Ei sinä mitään väärin ole tehnyt tietysti. Se on vähän, miten aina tuota, kukakin haluaa tehdä. Meillä on muutaman kerran sattunut isoja voittoja, niin on kyllä jätetty jotakin aina. Esimerkiksi kun sattui 9 000, no 10 000 periaatteessa tuli sitä vantetista, niin sehän jätettiin pohjalle. Ei sitä ruvettu pelaamaan base gameillä. Mutta ei se tietysti se mitään väärää ole tehnyt se, jos ei ole ollut eiltä käsin sovittu.
No sanottako, että pelit on antanut helvetin huonosti, jos ei ole noilla rahoilla, mitä on tullut sitä Basecamp hitistä, niin ei ole sitten saanut sen kummempaa. On ollut tosi huonot pelit sitten kyllä, niin kuin antamman. Ja niinpä tuo on meilläkin, ei nää kyllä ole yhtä sen parempi. Ei me kyllä saada Basecamp hittejäkään, mutta ei me kyllä saada bonuksiakaan. Vaikka meillä nyt 9 on tuossa, mutta on tuo aika surkea määrä. Harjuntie hurja, ei tänne kuulu yhtään mitään. Ei saa lunta, pakkasta on. Ja vanhaa entistä vaan. Ei ole mitään uutta. Tää mennä Pragma-osastolle kahtelen. Ei ole nyt iltasella ennä. Päivällä oli tulet tuossa olohuoneen varaavassa takassa. En näkee milloin peleissä niin kuin yleisesti ottaen huonot ovat antamaan, kun ei niin kuin mistä tule mitään. Ultsen merkki kyllä. Ei ole vaan tietty valaamistaja nyt, vaan ihan näyttäisi, että joka ikinen on vähän heikko. Taittaa Mikko tee olla NetEntin peli, joka ei säästä bonusta. Ei ole mahdollista tässä pelata. Aha, meillä on 2 äänet. Kone loppuna kierrosta, ei. Vai Mega Waves? Kyllä joku nopea spurtti saa tässä, että niin kuin saatais lisää. On toki mahdollista. Kulakki on pelattu jo. Ei pysty saamaan aikaan tämän kanssa. Mm-hmm. Entäs joku oli kuulemma ottanut Folsomista tänne vaan eilen, niin Max Win 20 sentillä.
tuo Slotspanti pyöritti sitä omalla kanavalla, Ripleyn pyöritti sinne. Ei se hänen voitto on. No ei anna. No nyt se voi ottaa se kämmen. Tarvittaa 50 senttiä, jos tää pitää tota vielä kämpletä vielä. Tääkään ei oo tullut nyt muutamaan kierrokseen. Kaikki pelit on lopettanut antamasta. Se on aivan sama mitä pyörittää. Ennen mistä tullaan niinku viidellä kierroksella tai nyt ei tuu millään. En pysty minä näitä saamaan. Ihan sama, otanko tuolta toivelistalta, otanko omia, otanko sinun ja sama kenen. Asun tätä saatanan paskaa, minun hermoa käypytä. Niin tuo, niin hermot mennyt, ei maha mitään. No sitten peruutat kimpaat ja sille se tuntuu. Ei se nyt se auta. Tääntä yrittää. Joku vittu kirjoitti mulle tuota, että tee sinä luki. En muista sanaa tarkasta. Tee sinä luki. Niin, sillä oli jotain toiveita. Joku mulle kirjoitti jonkun viesti, että minkälainen mun pitäisi olla tässä striimissä. Minun pitäisi olla positiivinen ja keskustella mukavia asioita. Minä vastasin siihen takaisin, että ennen se silloin on minä. Se on silloin sinun muovaava, minä olen silloin sinun muovaava nukke. Minä olen just semmoinen kuin minä olen. Minä ruppettelen näyttelemään. Jos ei huvita kahto, niin on niitä muitakin striimejä. Just. Silloin kun on vituttava olo, niin on vituttava olo. Ja sitten kun naurattaa, niin sitten naurattaa. Mutta en minä saatana sillä tavalla rupea olemaan, että toinen käsky, että mun pitää nauraa. Silleen toimittaa hommia. Ui vittu, miten kova on tuokin maksu. Aha, meillä on kahdet äänet. Toisessa on euron pati, toisessa 80 senttiä. On vähän niinku siellä Big Brother -talossa, niin ihmiset menee sinne välille näyttelemään jotain muuta mitä ovat. Kyllä se sinne paljastuu. Aina muutaman viikon päästä. Eurolla oli kuitenkin tuo pilgrimmi. Otetaan tuommoinen Mustang Trail. Katsotaan, onko sitä mihinkään. Tämä voisi maksaa. Uskaltaisiko mennä 90 sentillä vähän? Erikoinen panos. Jospa se vielä siitä kereempään. Ponaret kiinni. Tässä vaan saa vähän paremmista peleistä niin sanotusti. Passi niihin haksaan pimeneet. Pakko se on mennyt, jos haluaa vaan suohon jotta, että muutaman paremmin.
potkiasta jo pitkään aikaa. No, Antu se ponari vai se maksanut mitään viimeksi perjantaina? No, justhan minä sanoin, että se ei antanut. Anteeksi, kun otin ton pistelon. Se tuli jo aika nopeasti. Edes yksi saatti. Sweet Bonanza siellä toivottaa ja Cats Olympus ja Varius. No ei varmaan, kyllä Sweet Bonanza on kyllä panottu. Totchi ja Hot Fiesta. Voidaan se Hot Fiesta kokeilla. No limittiä saisi minun mielestä olla enemmän. Kun ei niitä näytä tulevan. Ota tuo tonki ensimmäisenä. Mikä helvetin tonki? Tuoko? Mm-hmm. Se on uusi. Siitä viimeksi saattiin, mutta sen takia se on ihan erilaisen ottanut. Pirate Hall on pelattu jo. Se on varmaan kohta 100 peliä pelattu, että ei nyt hirveästi enää ole. Voi keksikä semmosia. Sitten niistä suosituimmista peleistä, niin varmaan kaikki on käyty. Viimeksi oli meillä bonus, mutta se ei maksanut mitään. Nimenomaan, se ei maksanut mitään. Tuosta valitettavasti ne on vaan vähän 60 sentistä euroa, niin... Mikäs nuo jäi välistä? Äsken tuli pistpeloon. Sarjalla. Miljonääri on jo pelattu. Eikä... On siinä vielä 15 kerrosta tuota jäljellä. Vavan peli Henkka, vähän ihmeellinen peli se William, eli kun yhden kierroksen bonusus. Ihan kimpale, meillä bonus vikkunen. Tapas lista. Tää ei tiedä, onko sillä lihaa kimpale, mutta on bonus kuin. Voi minä pelata sen William teli, mutta on kyllä... Nää on niitä hukaan pelejä kyllä. Eipä me valita mitään muuta kuin se yksi kierros. Jos tulisi. No, mitään tuota mieltä valita muuta. Lähenne voitot saa. Edes saisti, jos sekin on jotain. Tuo on se hukamonttupeli, niin en tiedä. Se on huono. Katoin minä, kun se pelasi yhdessä striimissä tähän, niin se pelasi niin pitkään ennen kuin tuli bonus, niin sitä saltosta meni jotta 6000 perkele tuohon peliin. Se maksoi 0 euroa takaisin sillä yhdellä kierroksella. Tietysti oli vaan huono tuuri varmaan, mutta kuitenkin. Millähän panoksella minä pelasin? 0,6 kuin 0,8. Nyt en kyllä itsekään tiedä.
80. Ai oli 80. Mulla on pyörä vielä tupeli tossa. No jaa. Nyt joku Push & Gamingin peli vielä. Ei kun lissaa hukaan pelejä vaan. Näitähän ne kaikki haluaa vaan sillä hukallona kahto. Aina 4-5 000 kahto jonne, jospa tässäkin nyt sitten. Kai ne on niin suosittuja pelejä. Tulee ääniä kummassakaan. Nyt on tuossa. Kyllä William Tell on näkyy ihan helppo kanssaan. Joo, aika paljon on sunnuntai-iltaisin katsojia. Kyllä, Wilhelm Tellistä yksi kierros jos tulla. Sen on sanonut jo. No, ei saatu sitä. Nyt meillä on 14 noita listassa. On se vieläkin mahdollinen se 20 toki. Ennenkö kissa psykoossiin niin sanotusti? Menivät. Se tuo on se psykoosi, mutta... Voi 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 voi. Tuosta pussikatsista en ole ihan varma, onko se oikeasti niin älyttömän huono peli. Kuitenkin valmistaja on ihan ok siinä. Se ei ilmeisesti ole mikään helppo. Ei ole elkkiä mahdollista toivoa, kun taittaa nyt olla semmoinen henkilö kyseessä sillä, kun kysellä, kun ei ole varmaan pudilla edes pelannut ikinä, koska niitä ei oo pudilla. En muista, onko koskaan edes ollut. Vai oliko joku vuosi sitten ja poistiko ne? Tai lähtikö ne niinku pois? Europeli nyt kyllä kuuluu. Siinä on Max Winni 39. Kyllähän se tuntuu isolle, kun hukka pellaa ja saapi
1200 siitä. Kun hänen panos on 30 euroa, niin se on 40x. Siinä ihmisillä sumentuu mieli ja silmät ja aivot, kun näkee 1200. Oo, kun panos on aivan järkyttävä. Tarkoittaa sitä, että 3 euron panoksella saisi 120. Toki olisi sekin rahaa tietysti. 60 sentillä saisi 18 euroa, 24. Ei ole mitään lobsterpopoja kyllä pelattu. Taittaa olla se yksi Pragmon peli, minä muistan sen kyllä. Se kerää siihen reunan niitä toloppaan, niitä rapuja muistettakseni. Tää on Moon Princess yhtä hyvä kans kuin aina. Voi ja me lobster poppii pelat. Sehän on. Tai sitten ei pelata. Razor Returni on Miko Rantanen pelattu. Et on varmaan ollut ihan alusta lähtien mukana, niin et ole vaan nähnyt. Siinäpä se lobster popi nyt pyörii. Antoi se muutaman 12 euron voita. Ei nyt ihan tyhjä ollut. Troppemi antoi sentäs tuota jonkun ponon. Ei joku 60 sentillä, mutta kuitenkin. Lobster Bob, Lobster Bob. Jotta playen koota taas sitten. No, Haksavi, Netentti. Us Gamingista. Voitaiskohan myös saada se yksi, mitä minä olen monesti yrittänyt. Tuo. Voi jäämme honirussi kyllä kokkeilla. Niin, ei ole iso Max Winni Eppu peurapelissä. Ei todellakaan ole. Se on niinku niitä low volatiliteetin peliä kyllä. Oot ihan oikeassa. Tääkin joudutaan pelaamaan euroa. Molemmat on nyt Egelle. Nää ei palata kuin 500 takaisin, niin tuota paljon pystyy vantetin tapella. Meillä on vaan 50 tässä itsellä. Jos siitä tullut joku 10 takaisin, niin ei paljon huvita aukasta. Mut katsotaan nyt. On otettu 15 kuitenkin. Kyllä minunkin noistakin mielestä voisi sitä jammejärsi. Siihen mennessä äkkiä 200 tää loput. Ei.
ihan paskaan tuo Land of Zenith. YouTubessa erehyn kahtomaan, kun joku pelasi tuota, niin voitti niin vitusti tuosta, niin se nyt hämäs minun pian sitten. Yrittänyt monta kertaa tuota pelata. Tostakaan ei tiedä milloin se on se bonus. Se välillä pyörähtää tuo juttu tuossa ja sit se vaan yhden äkin on. Neljä riviä pitää saa Jamijars kakkosessa. Elikkä joku 150 levyä kerätty. Tuota efekti kyllä tullut, mutta ei tule sitä bonusefekti. Mikä nyt taaskaan mikkäsi? Olipa ilikkeempi. Maksaako 4 mitta? Onko se 100x sitten? Vai 60? Ei oo hoppen toppen käy. Ei se hyvin kaukana ole sitä 20. Ja on meillä nyt siellä kuitenkin muutama noita haksaavin pelejäkin. Ei tää nyt ihan umpisurkea kuitenkaan ole. Pikkuhiljaa on kerännyt noin. Pysty sanomaan vielä mitään, kun ei tiedä mitä nää palauttaa. Meillä hirveesti sitä rahaa on. Meillä on vaan 50 itellä tässäkin. Se palauttaa puolet, niin 25 jää viite. Ei sillä pysty paljon tekemään. Pitäis sitten ruletissa tuplata tai jossain. Se on sama juttu kuin No Limitissä tai muissakin No Limitissä, niin kahta skatteria tullaan vaikka kymmeniä kertoja, mutta sen enempää ei kyllä tule. En minä pysty volkkarimies enää nykyisin pitämään näitä arvontoja. YouTube laskin viimeiset 40 videoa. Viimeksi on elokuun 26. päivä hyväksytty video, joka on mainostuloja. Kaikki uudet videot on hylätty. Eli kaikki mitä tulee mainostuloja, ne tullaan vanhoista videoista, jos niitä joku kahto. Nähän on silleen tehnyt, että mitä mainostuloja on tullut, niin on jakanut takaisinpäin teille sitten. Nyt niitä, ne on pienentynyt ihan helvetisti. Ei ole enää varaa niin sanotusti. Tai voisi olla varaa, mutta eihän kai mulla mikään velvollisuus niitä ole
jatkuvasti tehdä. Tuo on semmoista ollut semmoista ilmaista rahaa kuitenkin tuo YouTube-tulot. Siitä syystä vähennän huomattavasti niitä. Kaikki katsoma. Kyllä minä silleenhän niistä saisi paljon paremmin, jos joku kahtoo jonkun videon, missä on mainos minulla. Jos klikkaa hiirellä sitä mainosta, eli se aukeaa se mainos, se menee sinne sivulle. Siitä voi saada jopa 20 senttiä yhdestä klikkauksesta. Mutta jos se mainos vaan pyörii siinä, eikä niinku käyttäjä tee mitään, niin se on ihan jotta tuhannesosa senttejä on. Ei se sen enempää. Mutta enhän minä siis kettä yllytä mitään, eihän ne ole painelemannit. Pitääkö meidän tuo tyhmä peli ottaa? Niin, samat pelit pyörii aina. Ei nää vaihu mihinkään. Ihan totta. Olen minä välillä kyllä järjestellyt tuota eri valmistajien kimppoja. On tehnyt vähän outoja Inspiredin ja muutaman muunkin valmistajan. Mutta ei ne ole tuota jäänyt semmoiseksi sitten niinku jatkuvaksi. On sitä kyllä löydetty muutamia hyviä pelejä Inspiredilta. Scarab Queen on löydetty ja Big Wheel Bonus ja en nyt muista, muitakin oli siellä ihan ok pelejä. Ei ne huonoja pelejä on ne Inspiredit. Tässä joskus ottaa ihan vaan tuota semmosia mikrogamingia ja PTGnkin kimpan minä tein kerran, mutta kun en sitä saatana tullut ponareta, niin oli vähän ikävä. Yksi bonus saattiin koko valmistajalta. Ei tosi hankalia. Ja sit se volkkarimies johtuu vielä siitä, kun yönvampuri siitä, että tuota jos sinä kahtosit tuota chatti, niin ei sillä toivota mitään. Se on aina ne samat saatana. Enso, Panteti, Hotviesta, Poveri, Dorkunitti, Dockhauset, Wild Ritses, Reactoons, Fire in the Hole. Siinä on sanottako yksi top 10, mitä varmaan eniten toivottaa. Eikä ne muutkaan mitään ennenkuulumattomia. Ne on valitettavasti aina vaan samoja. Mun pitäisi olla enemmän vittumaisempi ja hylätä nuo kaikki toimet tuosta chatista ja valita oman mielen mukaan vaan kaikki. Sitten se saattaisi olla vähän erilainen. Sitten kaikki kirjoittaisi tuonne ylilautta, että onpa vittumainen tyyppi, ei kuuntele chattia. Kirjoittaa tietysti muutenkin, että ei sit siihen puolelle sama vaikka pelaisinkin sillä tavalla. Mutta ei se mitään. Kokeillaan tuota stikkipantessia, mitä ei ole kokeiltu pitkään aikaan. Tästä lepanditista ei kyllä leivota minun suosikki. Ei kirveelläkään. Minä en ymmärrä, miten tuosta pelistä voi voittaa. Mm-hmm.
maksaa? Teko viisu. Olikohan se Wild Return? No sama se löytyy se sitten. Mikäs se semmonen ylilauta? Paljonko se stikki? Se on semmonen keskustelupalsta. Siinä kirjoitetta... Yleensä niinku kaikista maailman asioista saa kirjoittaa anonyyminen. Ilman pelekkoutta paljastuu. Sinne kun mä et, niin siltä löytyy aiheesta kuin aiheesta. Poliitikoista, sieltä löytyy urheilijoista, sieltä löytyy turhista julkkiksista niin sanotusti. Meistäkin löytyy. Löytyy ja löytyy kaikista muistakin striimaista, ei sitten pelkästään meistä. Ihan kaikista löytyy. Ei pelkästään kasinostriimaista. Siellä on ihan omat ketjut. Saa haukkutta, kehutta, olla mitä miltä tahansa. Se on hyvä, että on tuommoinen paikka. Niin saa ihminen purkkaa mieltänsä. Siinä mielessä ihan hyvä. Jos mullakin olisi, jotta kielen päällä, niin voisin minä käydä sinne kirjoittelemassa. Ei nyt oo. En ole nähnyt aiheeksi mennä kettään haukkumaan sinne. Ei siellä kettä kehuta harvemmin, yleensä vaan haukuttaa. Semmonen sivu. Mut se onkin kaikkien katkerien yhteiskokoontumispaikka niin sanotusti. Yhden kerran, tai ei yhden kerran, vaan joskus alussa kävin kaahtamassa siellä niitä, siellä, millähän nimellä minä olin, joku affiliate huora, vaan mikä minä olin siellä. Siinäkin joku tietysti kirjoitti, kuka ei ymmärrä tuon taivaallista, mitä minä teen täällä. Ensinnäkin se, eihän se ole totta, ja olevinnan ties, että minä olen joku affiliate-linkkien jakaja täällä. Tiennään kuulemma kasinotteen avustuksella. Antaa kirjoitella, eihän minä voi sille mitään, jos joku on sitä mieltä. Onko tuo noin hidas tuo helvetin Wolfgoldi? Osaako tämä nopeammas? Se ei ollut pikakierrosta. No Kleokatra voitaisiin testata, on vielä satainen rahaa tuossa. Tää vaan odotella, että tuo toinen pragma loppuu tuosta. Siinä se loppuu. Kleokatra ja... Sukarussi. Ei voi sukarussi samaan aikaan. Molemmat on pragmoja. Jammi Jarsi. No ykkönen. Voi jompelot. No kakkosta tarkoittaa. Perenttäisi on bonus, mutta arvas varmuudella aina. Niin kuin minä sanoin tuossa, niin ei mulla ole varaa jakaa niitä rahoja ihan joka striimissä, kun nuo mainostulot on YouTubesta hävinnyt jonnekin. Tää tulee niitä vielä, mutta ei paljon. Ne on parhaimmillaan oli jo yli 10 päivässä. Tai yli 300 kuukaudessa, niin sitähän minä sitten jakelin takaisin aina niissä striimeissä. Ja nykyisin ne ei joku siinä puolet, siitä 150. Ja seuraavassa kuussa se on taas pienempi ja pienempi. Viimeiset 40, 26. päivä 8. on viimeksi video. Tänä päivänä just katsoin, milloin on hyväksytty. Minä voin vaikka tässä suorassa striimissä teille näyttää, milloin on viimeksi hyväksytty. Näette, etten valehtele.
laittamassa listassa. Ne näkyy punaisella ja keltaisella. Vihreät on hyväksytty ja keltaiset on rajoitettu. Ja käytännössä tarkoittaa, että ei mitään tule niistä. Koska niissä ei esitetä mitään. Punaiset on täysin kielletty ja videota ei esitetä ilman mainoksia. Niitäkin löytyy sille. Ja vakavan varoituksenkin sai. 90 päivän tarkkailuaika on mulla vielä pian. Kun näytin yhdessä striimissä, näytin tilinumeroni. Talletin rahani, tilinumero näkyy ja salto. Se oli erittäin, erittäin suuri virhe YouTubessa. Ei saa näkyä tilinumerosta. Niin kuin luokitellaan rahan keräykseksi, jos minun tilinumero näkyy. Täällä on hyvin tarkka noissa. Eihän meillä tarkoitus ollut mitään rahaa kerätä, mutta ei vittu, ei pysty laittamaan. Toivottavasti ei mennyt sekaan. Kaksi bussen gamingkiä voi olla samaa aikaa. Kyllä vielä tuota lopuksi. Minkä? Se laskee. Niin olis voinut. Ei tarvi enää toipeta, on tuota jo pelit tässä. Rahat on loppu. Antettiin otettiin jo alussa, mutta se antoi hyvin voittoa alussa. Tuo nosti meidän salto jolla saa 20 alussa. Hyvät kertoimet olisi nyt kuitenkin voittoja sattuisi tuossa Rosen Tropicsissa. No, 14 euroa. Näyttää siltä, että 16 on meidän bonusmäärä. Se nyt tästä ihan vielä loppumetrille jottaa tulee. En nyt osaa arvioida paljonko ne olisi maksanut, mutta sanoisinko, että yli tonni eestä on ponareita kuitenkin. Vielä ei kaikki, ei ole edes eurolla. Perkelleen juna. Vieläkö me tuon junan jätettä? Kai sen jätettä, kun ei sitä parempaa kattua. Niin lopussa tuli vielä. Jos hoikka poika lähetät mun sähköpostin tuota videon, missä sinä laulut, tai minun kännykkä, niin minä ruppaan laittaa sen tästä esille. Tuota, niin sulla on varmaan vähän parempi laulu ääni kuin minulla. Niin. Puhelinnumero löytyy Tamivapun sivulta. Niin. Laita vaikka multimedia viestinä, niin minä laitan sun laulusi. Eikö se ole ihan sama? Saahan kuunnella tasokkaampaa musiikkia. Otetaan sitten lopuksi tätä vielä.
No, on kuitenkin jotakin, mitä aukasta. Ei ole nollamäärä, eikä 5, eikä edes 10. On niitä enemmän. Ja tää ihan sanoisinko, että no, ei ole hyvä määrä eikä hyvät bonukset, mutta kohtalaiset. On ollut huonompiakin. Sittenhän se rupeaa vaan naurattamaan, kun joku peli maksaa, mutta vielä ei naurata. Siihenpä se tullut. Ei tullut helppo sukarussi, niin kuin joku kirjoitti. Lähettää heti aukomaan, ei tässä mitään on nyt mitä odotella. Ei ole arvontoja eikä mitään muuta. Niin. Miten tää ei oo kohdallaan tää? Mikä tätä liikuttaa? Siinä. No, kai se nyt yhden huntin mennyt tuolla. Noilla skaalauksilla. Tää on uusi peli, ei oo... No en tiedä, onko 4 parempi kuin 3, mutta 4 saattiin. Blackki vaan kaikki. No niin, on ne. Katsotaan nyt, miten näissä käy. Eli tää on joku samantyylinen kuin monitreeni, kuin ilmaispyöritykset 3. Ei ole tästä saatu ennen. Itse se olisi voinut antaa tuon 2 tonnisenkin tuosta. Niin olisi. Perkele. No, se nyt ei ollut yllätys, että pienin tuli. Aha, no se loppu siihen. Otetaan 3 back to backin tässä. No niin, sitten kohti seuraava. Magic Picky. Siinä meillä oli kolmen skatterin, ei ole superi. Mutta ihan samalla tavalla periaatteessa kolmen skatterinkin pystyy maksamaan. Sillä yhdellä kierroksella, kun tullut se tonni siihen ja jotain muuta, niin eihän se muuta tarvi. Toivottaa, että nyt sitten kolikot tulisi. Tai ne setelit. Setelitä ne taittaa. Tulisi edes hattu, sanottaan tälle. Lopussa. No yleensäkin tulisi edes. Se voi pyörittää. No se miepent nuo sitten, jos se ei se haittaa, mutta kun voi olla, että vie kaikki kierrokset, ei tule yhtä hattu. Mielellään, kun tulisi edes yksi hattu. Tuli. Ja vain. No valitettavasti se meni vaeltelemaan, mutta tietysti hyvä, että tuli hattu. Ja 3 back to back. Pam. Sitten meillä on Book Life. Siinä saattoi olla, että jäi tosi huonot ne. En kerinyt edes huomata, mitä sinä tuli. Jätin vaan talteen.
Toivottavasti, että oli hyvä, kun en muista. No on se ihan ok. Periaatteessa on siinä joku niin kuin mahdollisuus. On ainakin tuo vihreä tuossa alussa. Tuonne alakulumaan nyt joku. Mielellään heti. Ei nää kyllä oo hyvä, kun ei maksa mitään. Vai ei se ollut hyvä, kun ei ne linjassa ollut. Näytti liian hyvältä, mutta ei se ollut. No. Olisi pitänyt tuo ehkä aukasta ja kahto silloin alussa. Toinen. Ja kolmas. Paljonko se ponari on? 1,44. Temple Tumple. No se oli ensimmäinen, mikä oli eurolla. Ensimmäinen, joka oli eurolla. Tästä on 100x. On aivan järkyttävän kova, jos saa. 50kin on oikeasti aika hyvä. Tämä monesti on semmoinen 20-25x. Ei ole vielä. No 12 euron voitto peräällä. Plus yksi jotakin. Kierroksia tuli. Hyvä. Vielä kerronkin tuli yksi. Hyvä. Kuinka ei mennä kahta paljon? 2 euroa sai vaan tuolla. Mä en kyllä isoja on. 2x tuolla vaikka pammatti kaikkia. Punainen ykkös, se tois kolmantta. Ja kolmantta. No vieläkin kerkkis kolmantta. Maksaa. Anna kolmantta. Terve vaan Ilta. No ne rupini. K3. Antaako se lisää tuolla vaan? Joo. Kytäks on kovaa tästä. Kolme back to back. Muut.
Recuerdet X143 ja me on saatu 55 tällä hetkellä. Tarkoittaa sitä, jos tälle jatkuu, niin on kolmas osa tulee takaisin. Pitää niin kuin jonkun oikeasti parantaa. Nyt saas toivoni niin 7 koppia. Ei tarvitse tulla 9. 7. No, kuitenkin 2. Ei nuku 2 äksiä, mutta nyt ei käy linjalle vielä. Nyt vielä on kiire, mutta sanottelu, että 3-4 kierrosta kun jäljellä, niin pitäisi olla kyllä palaamislinja. Nyt olisi tarvinnut sen kopin tuohon väliin. Valitettavasti eivät yhdistä. Vähän myöhässä tuli. Myöhässä tuli. Sakura Fortuna. Tää oli millähän panoksella oli ollut. Näkyy se kohta, mutta joo, kyllähän se joskus se reaktuutsikin antaa. Ihan myökin yhden kerran saatu se pinkit meidän kimpossa. Ei ollut kyllä kuin euron panoksilla silloin kun saatiin, mutta kuitenkin on saatu. Ei ole milloinkaan saatu 3 vierekkään noita. Nyt olisi mahdollista, jos seuraavalla tulisi. No saattiin 3. Nyt ei ole ennen ikinä saatu 3. 2 kierrosta pyörättävillä. Nyt hyviä kuvia tuolla. Ei mene päähän, mutta taitaa olla päivän paras bonus kuitenkin. Tähän mennessä. Aika pieni nuo voitot on kyllä loppu. Minkälainen rivi tuohon pitää saada? Varmaan se viimeinen kuvio nostaa sitä niin paljon sitten. Koska tuo ei maksanut sen kummemmin. Ja 3. Sitten on Big Pass Holder Spinneri. Hold Spin. Ei se ole tuokka. On se tuo. Niin. Averika X60, no pikkusen nousi tuo, mutta kun rekuretkin nousi samalla, se laahaa pahasti.
nyt sitten. Kai nämä joskus voi mennä tuonne loppuun asti nämäkin. Tää on valitettavasti minimimäärä jo on kasassa. Olisin melkein toivonut, että ei olisi tullut niin paljon. Voi pyörittää kaikki loput ohi nyt. Onneksi ei ihan pyörittänyt. No vielä kolme kierrosta on mahdollista saada kaksi. Viimeisellä kaksi. Joo. Yksi, kaksi, kolme. Sitten meillä on Hand of Anubis. Nää nyt ei ookku tuota. No, otinko minä tämän 80 sentillä? No, on se ainakin 60. Vähintään 60 on. Saatto olla 80. 60 oli. Elikkä näitä vihreitä karkkipalloja pitää tulla. No, saa edes tuon 18 auki. On se tyhjiä paremmin. Vielä olisi 8 kiekkaa aikaa jotakin rakennella. Valitettavasti sillä on nolla tulla reunassa. Mutta saa sillä kierroksia. Heti saahan niitä. No ei voi muuta sanoa kuin perinteinen haksaali. Perinteinen haksaali. Edes muista, milloin viimeksi haksaamista olisi voittanut. Muuta kuin mitä on pelattu Vantetin niitä kimppoja, missä pyöritellään, niin niissä on sattunut jotakin. On, muista voitosta on kyllä pitkä aika. Junaponoori Vantetissa. Oli rahat ihan lopussa, niin jätettiin se siihen. On liian paljon eri kuvioita.
sinistä siinä olisi, mutta nyt nutkeja sitten. Ei löydy nutkeja. Olisi siinä taas sinistä. Nyt nutke siihen. Ei vielä se kerkkisi tulla. Nyt siihen nutkeja muuten, niin muuten tasatella. Ei tule. Kytä kuus. Kolmesataaseitsemänkymmentä. 8 jäljellä. Book of Power. Nyt jos saa toivoa, niin tää on kuitenkin eurolla. Nyt hot mode ja siihen samanlainen voitto kuin hyppiksellä oli 1700. Niin sehän riittää. No, voi tässä kirja tulla. Se ei tullut hot mode ainakaan. X25X näkyy olevan 4 kappaletta. Ei ole kerttakaan tullut edes yhtä kirjaa. Ei taida olla kirjapäivä nyt, ei ole kirjastot auki. Ei saada lainattua tos yhtä kirjaa. Mutta aina tällainen. Kovana koulutia. Semmonen ponari. Muuten kohtalainen matka tuonne starttiin, voin sanoa. Pilgrim of Death. Tää on kiva peli, jos se antaa ne kuviot siihen. Sehän jääpi niin kuin loppukierroksesta, mutta tässä on vaan viisi kierrosta, niin se pitää aika nopeasti tulla. Eli vähän huono kuviokin kyllä. Vaihetta on tullutkaan vaikka huonon. Oli parempi.
Sitten Mustang Trail. €125, niin. No ei se niin hirveästi olisi antanut tuossa, vaikka olisi noita pyörittänyt, mutta enemmän kuitenkin. Anna hyvän paikkaan nyt se. No se voi olla hyvä. Riippuen mitä siltä muuta. Pääsisikö tästä vielä eteenpäin? Missäs ne kultahepat nyt on? Ne katos tyystin kyllä. Katos. Ei voi laulaa, että vieläkö on villihevosia. Ei niitä oo. Tää tulikin yhden ensimmäisellä kerralla. Niin tuli, mutta osa se silti voinut maksaa. Nyt meillä ei enää noita Haksavin pelejä ookka tuota kuin kolme kappaletta. Sittenpä tää on ohi. Nää on vaan niin ikäviä, että nää on hirmu usein huonoja, mutta on näissä potentiaali. Näistä niitä saadaan niitä isoja. Yleensä kukaan jos saapi näistä. Valitettavasti ei oo superi, mutta jos se haluaa, niin ne on tulossa kyllä siihen ne rivit. Kotiutus on aina. Se on ihan sama, mikä se tulos. No onhan se jo euro antanut tuota, että ei välttämättä tarvitse. Niin, kyllä se euro meille riittää tuosta. Onko kimpa trofeita? On. No ihan varmasti on. Hirvis. Paljon tonni tästä vielä pitäisi olla? Ei riitä edes tonni. Yli tonni. Space Donkey. Tämä oli viimeksi ihan kohtalaisen hyvä oli tämä bonus. Saattiin tämän perjantaina muistuttakseni. Nyt ei oikealle, ei kun vasemmalle siis. Ei vasen. Nyt ei alas. Kaikki muut käyvät, mutta ei alas.
Nyt ei oikeelle. Ase loppu jo. Ase loppu jo. Joo. Kaikki ne suunnat, mitä minä sanoin, että ei sinne, niin se on niin kuin ainut vaihtoehto, mihin voi mennä. Ei mulle valkkarimies jää tästä kuin 15 euroa, niin et minä kyllä sillä rupeen mitään ostoponareita järjestelen. Nyt sitten jos tällä kertaa saisi pyytää niitä upgradeja. Niitä viime kerran jäi saamatta. No näitä just. Mitä paskaa? Pitäisi tulla ihan koko ajan niitä, että se menisi niin kuin eteenpäin. No, katsotta. Oli nyt kuitenkin... O on nyt niin kuin huonoin. Kaksi kekkaa vain jäljellä. Eikö se anna kierrosta tuu? Ei näkyy anna. Sanoppa pun kerro muuta. Pitäis mennä kyllä johonkin pelikurssille, että näitä oppis pelaa. Jos sulla punkero olisi parempi tuuri, niin ei kun kimpat pystyy, vaan voin minä osallistua. Sticky Bandits, mikähän tää oli? Wild Returns. Olikohan se tuo Most Wanted, kun en ole ihan varma. Saat olla. Jos se ei ollut tämä, niin sitten se mulla saattoi tuo väärä olla tuossa listassa. En tiedä, mikä tämä nimi oli. Ei se ollut Most Wanted. Tuossahan tuo. Junaponari on ihan varmasti pelastettu. No muistaakseni jääpis tuohon nuo vaihdit kyllä. Niitä pitäisi vaan saa ihan koko vitun ruutu täyttä. Kierroksia vaan niin liian vähän sitten. Aina bonusaukaisuja aikana yleensä on vähän enemmän. Kolme kierrosta jäljellä.
Kukahan näitä tulla muualle kuin tuohon alakunnalta vaintiin? Näköjään voi tulla tuonne loppuunkin, mutta yksi kierros jäljellä on. Eikö se käy viimeinen kuvio? Ei jätä näköjään niitä. Alle puolet tulee takaisin. Sitten illan kovin peli. Vantetin junaponor. Mun arvio on semmonen 8-20 tästä. Ei todellakaan. Semmonen huntti. Ihan paska. No, olis voinut jäädä tekemät. No, ei etukäyttä tiiä. Mä lähden pojille laittamaan iltapalaa. Vielä kympillä sain 22,40 €. Eipä niillä paljon järjestetä mitään. No, pelattu on nyt. Ei voi mitään. Huomenna on sitten kimppa, missä katsojat valitsee kaikki pelit. Minä en ota siihen kantaa, juuta en jaata. Tämä peli, katsojien ilta, alkaa kello 19, kahdella ruudulla ja sitä mukkoa, kun siltä katsojat kirjoittelee yksi per nenä, niin kaikki pelit pelattaa ihan sama, vaikka on nakkipeli, niin saatte päättää. Äänestettää siinä alussa. Että mikä se sitten tulee olemaan. Riippuu mikä tuo salto on. Tällä hetkellä on 164. Huomenna kello 19 nähdään sitten seuraavan kerran, jos tekee mieltä tulla kahtomaan. En tiedä, onko parempaa huomennakaan. En edes yllytä osallistumaan. Niin kuin näette, niin nämä on huonoja nämä pelit, mutta kyllä se aina välillä yllättää sitten. Välillä on meillä hyviäkin päiviä, mutta ei ole nyt viime aikoina ollut hirveästi, mutta on kuitenkin paranemman päin. Muutama perjantai on mennyt voitolle ja muutama Vantetin kimppa on mennyt. Eipä sinä mitään. Minä vaan striimit kiinni ja aamulla mun pitää 6:00 nousta. Niin kiitoksia tästä illasta. Hävittiin, mutta ei aina onnistu. Ei edes joka 5. kerta, mutta katsotaan ensi kerran. Ei muuta kuin öitä vaan ja moro moro ja pelatkaa maltilla. Muistakaa. Ei näistä voita.